otetaan nyt vielä kerran uusiksi. Kuten kuvasta näkyy, tätä täkyrikin tekemistä on tänään harjoiteltu vähän useammankin kerran, koska tämä nyt ei sattunut meneen kerralla purkkiin. Eli tässä on nyt pistetty rommit totit tonne lakermatolle ja ties muuta kaiken näköistä. Eli, mutta yritetään nyt uudestaan. Eli tehdään täkyriki. Eli peruke haukien varalta talvisiin syöttiongintoihin. Käytetään siinä tämmöistä muovipäällysteistä perukevaijeria. Esim. Tämä Savage Gearin Carbon 49 on erittäin hyvää siihen. Sitten käytetään jämäköitä holkkeja. Ne laittaa lukoon, ketkä tykkää. Toiset haluaa laittaa koukun suoraan. Itse käytän lukkoa. Tällä kertaa laitetaan tämmöinen pimeissä hohtava muovisuoja siihen liitoksen päälle. Ja ihan perusleikari. Mustadi TR78 koukku. Eli aloitetaan sillä, että otetaan suurin piirtein se mittainen, mikä kuvitellaan, että riittää. 45 senttiä on varmaan aika hyvä. Laksautetaan se sipuleikkurilla poikki. Noin. Ja on siellä tuplaholkkeja, missä on kaksi reikää. En tiedä näkyykö mitenkään, mutta pyöräytetään se tää perukevairi 4 kertaa lävitte tästä holkista. 1. Tässä vaiheessa laitetaan se lukko sinne. Jälkeen toisen kerran. Tätä kolmatta kertaa lähtee pujottaa, niin kannattaa pitää tämä pisin pätkä tässä keskellä. Jolloin se on sitten, kun tämä on valmis tämä liitos, niin se lähtee myös keskeltä siitä. Siitä meni toinen tai kolmas kerta. Täältä vielä neljäs kerta. Vaijeri tuonne holkkiin. Meinaa vähän näitä tiukkaa, mutta eikä se sinne saada mennä. Noin, sinnehän se meni. Sitten kiristetään täältä. Väärä. Kiristetään tosta. Noin. Ja sen jälkeen kiristetään. Tuolta noin. Ja sen jälkeen vielä tosta sillä lailla sopivaksi. Sitten otetaan tuosta holkkipihit. Puristetaan sillain niin kuin järjen kanssa liitosnippu. Ei tarvitse niin kuin ihan kaikin voimin puristaa. Siitä meille tuli ihan siisti ja netti liitos. Tässä vaiheessa pujotetaan tämä suojaholkki sinne päälle. Joka myöhemmässä vaiheessa siis jäykistää tuon liitoksen, kun siihen laitetaan se koukku. No niin, sitten toinen pää. Sinne laitetaan jälleen kerran samanlainen tuplaholkki. Itse tykkään käyttää tässä leikaria. Laitetaan se täälläkin neljästi. Niin ei varmasti petä sen takia, että ei holkki luista ainakaan vaijerista lävitse. Tällä kertaa on käytössä toi Savage Gearin paksuin noista, eli 0,7 mm ja vetolujuutta sillä on 23 kiloa. Nyt meillä tuli vähän tiukempi paikka tonne, täytyy vähän tuupata tonne löysää, että saadaan kiristettyä toi lenkki tuolta pois. Oi. Sitten jos siitä tuli vähän liian pitkä, ylimääräinen voidaan napsauttaa pois. Sen jälkeen kiristetään tää täältä. Näin. Ja sitten tuo tuolta lopuksi vielä.
Ja taas muistetaan, että ei kiristetä liian lujaa. Se saattaa jossain vaiheessa katkaista noita säikeitä. Mutta sillä lailla jämäkästi ja varmasti kuitenkin. Tänne on sitten helppo vaihtaa koukku. Näin. Naps. Tuosta se lähtee pyöräyttämällä pois. Ei aukeavia lukkoja eikä muuta. Ja tällä varmistetaan se, kun se kiristetään tänne päälle. Näin se pysyy se koukku suhteellisen jämäkästi. Tässä tapauksessa tosiaan tämä on pimeässä hohtava. Niin sitä voi vaikka pikkusen ladata lisähoukutusta taskulampulla siihen. Ja laskee se syötin kanssa sitten jää alle pimeeseen. Ei muuta kuin hyviä askarteluhetkiä. Peruvien vaijeria, tämmöistä kumipilppään.